Suomalainen porakalustovalmistaja Robitti pitää hienosti Suomen sinivalkoisia värejä aina yllä maailman messuilla, niin Baumassa teillä on tänä vuonna, Ville, myös todella aihetta juhlaa. Kyllä, 40 vuotta tuli täyteen nyt sitten tänä vuonna Robitille yrityshistoriaa, niin sitä vähän juhlistetaan tänäkin vuonna ja se näkyy meillä tämmöisenä niin kuin juhlabrändilogona tänä vuonna, että pidetään sitten tuossa touko-kesäkuun vaihteessa juhlallisuudet, kutsutaan isot asiakkaat ja jälleenmyyjät ja kaikki, niin koko ja juhlistetaan 40-vuotista taipaletta. Eikö se ole mukavaa, kun koko vuosi on juhlaa? No on kyllä jo ehdottomasti. Ja sitten 40 vuotta Robitin porakalustovalmistusta, niin mitä tänä päivänä Robitti on? Minkämoisia tuotelinjoja, mitä kaikkea te valmistatte? No Robittihan on nykypäivänä jaettu 3 tuotelinjaan. Että meillä on tämä perinteinen Top Hammer-tuotelinja, mistä kaikki on aikanaan alkanut. Ja se on edelleen meidän isoin tuotelinja. Et se on yli puolet meidän bisneksestä, eli nämä päältä lyövä porakalusto. Ja sitten meillä on sen lisäksi DTH ja geotekninen tuotelinja. Ja mä itse vastaan sitä geoteknisestä. Sitten. Eli 3 vahvaa tukijalkaa. Kyllä voi näin sanoa, että 3 liiketoimintaa. Ja niiden alla sateenvarjojen on sitten ihan valtava määrä tuotteita. Kyllä porakalustoon pitää olla eri kokosta, eri pitusta ja erilaisiin kivimateriaaleihin, niin kyllä sitä vaan kertyy aika paljon. Iso valikoima. Ja se mikä on, että on 40 vuotta menty eteenpäin ja noustu maailman johtavaksi valmistajaksi, niin se vaatii aikamoista tuotekehitystä. Että se on teidän voimavara ollut varmaan siitä päivästä 1. Juu. Kyllä joo, että siis asiakastarpeita ajatellen ja joustavasti ja erilaisista lähtökohdista katsottuna, niin se on ollut tavallaan se, milloin aikanaan lähdetty liikkeelle. Että. Ja tuotteita viedään sitten ihan ympäri Poravaa ja maailmaa. Kyllä voi sanoa, että niin reilusti yli 100 maahan varmaan heittämällä. Että. Joo. Kuinka sitten kotimaan, niin teillä on tuotantoa edelleen hyvin vahvasti Suomessa? Kyllä joo, meillä on pääkonttori Suomessa ja niin Suomessa on ehdottomasti meidän merkittävin tehdas, voisi sanoa, että volyymillisesti isoin. Ja sen lisäksi meillä on niin Etelä-Koreassa yksi tehdas, joka tekee myös tuotteita tuonne Top Hammer-tuotelinjaan. Ja sitten sen lisäksi meillä on Englannissa tehdas, joka tekee näitä tämmöisiä isompia vasaroita esimerkiksi, mitä nähdään tässä edessä. Joo, mutta Suomi on todella siinä valmistuksessa edelleen se niin kuin vahva keskus. Ja vahva alihankintaverkosto myös Suomessa, että työllistetään paljon niin kuin suomalaista alihankintateollisuutta sitä kautta. On todella tärkeä asia. Ja niin, mitäs sitten täällä niin messuilla, niin täällä ympäri maailman teidän asiakkaita, niin minkämoisissa tunnelmissa täällä on Porava maailma kohdannut, että ollaanko siellä niin kuin positiivisella mielellä? No ihan hyvin joo, että kyllä tässä niin poliittisesta tilannetta kun katsoo, niin siinä on aika paljon erilaisia epävarmuuksia ja rakentamisen puolella talouskin on ollut mitä on, mutta ja viime Bauma oli tavallaan tämmöinen vielä vähän covidin jälkeistä tunnelmaa, mutta kyllä tässä niin kuin ihan näkyy valoa tunnelin päässä ja niin ihan hyvillä mielin ja tuntuu tosi hyvin olevan porukkaa kyllä liikenteessä. Että. Ja suomalaisiakin on käynyt? On. Että tämä on tavallaan niin mielletään vähän tämmöiseksi niin eurooppalaiseksi niin rakennusalan jättimessuksi, mutta kyllä täällä käy paljon Pohjoismaiden ja Euroopan ulkopuoleltakin sitten ihan Pohjois-Amerikasta on käynyt tässä asiakkaita jututtaa ja ympäri maailmaa, Australiasta ja niin edespäin. Kuinka sitten kotimaan markkinan, sun tuotelinja ja nämä teidän pari muuta, niin onko siellä tavaraa mennyt? No kyllä siellä on, niin Suomihan on meille, niin kuin, meillä on iso markkinaosuus Suomessa ja se on meille vahva markkina ja kyllä me ollaan niin kuin yllättävän hyvin pidetty pintamme siellä, että sanotaanko, että vaikka just joku talon rakentaminen ei ole ihan niin kuin buumi päällä ollut niin sanotusti, niin sitten kuitenkin ollaan pystytty paikkaamaan sitä vaikka infrarakentamisella ja tämmöisellä näin. Niin. Että kyllä porat sillä käynnissä on ollut kuitenkin pääsääntöisesti, että ehkä se maalämpöpuoli on ehkä ollut se kaikkein niin kuin pehmein markkina nyt Suomessa tässä viime vuosina verrattuna niihin hulluihin vuosiin, mitä oli siinä energiakriisin aikaa. Joo, se on vähän niin kuin voi sanoa tasaantunut ehkä luonnollistakin syystä, että siellä on kyllästetty jo markkina aika paljon ja sitten kaivospuoli on vetänyt varmaan globaalisti aika hyvin. Juu, kaivos on aika semmoinen tasainen sitten, että siellä on sitten niin kuin pitkillä sopimuksilla tehdään ja siellä se tietty tuotanto tehdään koko aika, että se on vähän semmoista tietyllä tapaa tasaisempaa bisnestä. Että joo. Kuinka sitten tässä Baumassa, niin te tuotte aina erittäin tyylikkään osaston, ihan sama missä päin maailmaa nähdään ja otetaanko tästä vähän sellainen
nopea läpileikkaus, että mitä kaikkea teillä on tässä esillä ja tuolla taustalla? No joo, tässähän on niin tässä on tää mun geoteknisen niin liiketoiminnan niin tämän vuoden tämmönen niin lanseeraus, eli tässä on meidän 18-tuumainen uusi DTH-vasara ja siihen iskuvaimenin, eli tää on nyt tämmönen uusi tehostettu vasara sitten niin tähän pohjarakentamiseen, eli tällä tehdään suurpaaluja sitten niin esimerkiksi siltapaaluja tai tämmöisiä niin kuin isompien rakennuksen porapaaluja. Pohjia sinne vahvistetaan. Kyllä. Joo. Eli tää on ihan uusi tuote? Tää on täysin uusi tuote, joka on nyt tässä hiljattain lanseerattu ja ollaan siitä teetetty tämmönen niin kuin yksi yhteen niin malli sitten, niin, mitä asiakkaille voidaan esitellä. Ja sitten se, että mikä tulee Robitista varmaan niin kuin isolle yleisölle ensimmäisenä mieleen on nämä nappulapäiset erilaiset porakruunut. Kyllä. Niin tää on teidän kumminkin se leipälaji. Se on joo, tää on se mistä on kaikki lähtenyt, että niin kovametallinastat siellä kärjessä niin iskulla hakkaa ja murskaa kiveä pienemmäksi ja puhdellaan se pois, eli se on nimenomaan niin kuin sanoit, se meidän leipälaji. Eikö näitä saa niin kuin timanttinastoillakin nykyään? Kyllä joo, siinä on, niin on tämmöisiä erilaisia, yhdenkin kotimaisen kaivoksen kanssa ollaan niin semmoista koeponnistettu, että sitten niin pystyy miehittämättömänä ajaan poravaunua, kun siellä on pidempi kestoikä kruunussa, niin se on tehokkuuskysymys ja turvallisuuskysymyskin. Eli voi ihan oikeasti sanoa, että Robitti on timanttista laatua. Siellä on niin jalokiviä kärjessä. Ja mitäs sitten täällä on teillä myyntitiskiä jatkuu, tai sanotaanko esittelystandia, niin otetaan tästä kanssa sellainen opettavainen tarina. Mitä kaikkea tässä on? No tää on esimerkiksi, voisi sanoa, että niin tää on se meidän niin kuin ehkä mistä me ollaan kaikkein eniten tunnettu, nämä tämmöiset päältä lyövät porakruunut. Eli toi on se, mistä kaikki on lähtenyt liikkeelle aikanaan 40 vuotta sitten, ja se on ehkä varmaan se kuitenkin se edelleen, mistä meidät parhaiten tunnetaan ja missä meillä on kovin markkinaosuus. Tällainen kruunukin varmaan, vaikka on mennyt aikaa 40 vuotta, se on näyttänyt suunnilleen samalle, niin materiaalit, kanavoinnit, nämä kehittyy jatkuvasti. Juu. Ja sitten nimenomaan kaikki nämä huuhtelut ja nastanlaadut ja sitten miten niitä voidaan optimoida erilaisille kivilaaduille. Niin ja siellä on ne lyöväkoneetkin vähän kehittynyt tehot ja voimat, että se on aivan eri maailma, mitä se oli aikana. Se on just näin, että kun nämä isot laitevalmistajat sitten niin kun tekee isompia vasaroita markkinoille, niin täytyy pysyä kehityksessä perässä mukana. Ja tällä puolella ehkä se isoin lanseeraus on ehkä, mikä näkyy tässä meillä nyt tässä rollapissa on, eli ollaan tuotu tämmönen niin sanottu M-bit, mikä tulee toi sanasta male bit, eli tää liittyy siihen, että näissä on perinteisestihän näissä on ollut aina tää kierreosa täällä kruunussa, on niin sanottu naaraskierre, ja sitten se tanko, joka tulee sinne, on uroskierre, niin me ollaan lanseerattu tämmönen tuote, missä niin se on käännetty päinvastoin. Ja tää on semmonen, mitä et kyllä näe täällä kellään muulla. Että se on ihan maailmanluokan ykkösuutuus ja se on niinku kierteellä kiinnittää itteensä, eikä niin, että se on siellä holkissa sekin. Juu, ne on käännetty ne kierteet ikään kuin niinku toistepäin ja niin sillä sitten niin luvataan sitten tehokkuutta ja reijän suoruutta ja tämän tyyppisiä asioita sitten asiakkaalle. Ja silloin itse asiassa nyt tässä kun Saksassa ollaan, niin se tavallaan se isoin tavallaan kysyntä ja ajatus vähän tuolle tuotteelle on alun perin tullutkin täältä Saksan markkinalta, niin täältä niin kuin tarvekiviporauksista. Niin se on erikoinen tuo poramaailma, joka paikassa maailmassa kivi, vaikka se mukaan vähän osittain näyttää samalle, niin se on ihan eri materiaali. Joo, näinhän se on. Että siellä suomalaisessa graniitista onkin kalkkikiveä ja kaikkea väliltä. Niin. Mitäs sitten nämä on porakankipuolta? Joo, tämä kankipuoli on just sitä, mitä me tehdään sitten Koreassa. Eli kaikki nämä mustat pitkulaiset osat tässä, niin se on sitä meidän Korean tarjoamaa. Ja niin Koreaahan me rakennettiin ihan täysin niin kuin uusi Greenfield-tehdas silloin aikanaan niin 4-5 vuotta sitten. Ja se on niin lähtenyt hyvin lentoon ja se on hyvällä kapasiteetilla ollut siellä. Niin. Joo. Eli tosiaan paljon uutta ja 40 vuotta eikä suotta, että poramaailman kärjessä ympäri maailmaa, niin te olette tehnyt kovan työn. No on se tässä autotallista kasvettu semmoiseksi niin kuin 100 miljoonan mittakaavaa ja niin listauduttu
Suomen pörssiin tai niin Helsingin pörssiin, niin onhan nämä niin hienoja yritystarinoita Suomessa. Ja ympäri maailman messuilla. Aika menee äkkiä, niin mä luulen, perinteisesti taas niin ensi maaliskuussa niin Conexpo Las Vegas. Kyllä. Siellä jatkuu, niin varmaan sunkaan jutellaan sitten, mitä ensi kevät tuo tullessaan. Ja välissä vietetään teidän juhlia toki sitten. Joo. Pääkonttorilla, mutta hei, Joo. Kiitos. Oli Kiitos. mukava jutella, saatiin katsaus tähän ja me käydään vielä tuossa tiskillä, siellä on vielä jotain ihan uutta. Noniin, ei kyllä. muuta kuin mukavaa messun jatkoa. Kiitos samoin. Ja täällä Robitin tiskin takana on Vilma, niin tässä on sulla jotain todella uutta. Joo, tässä on meidän H4, eli meidän uusi H-sarjan vasara. Eli viime vuoden puolella launchattu virallisesti ja tällä hetkellä meillä on 4, 5, 6, 8 ja sitten toi 18, minkä te näittekin jo tossa, niin saatavilla. Ja kun sanoit vasara, niin siellä on kruunun päässä ja kiven iskemiseen, mutta Kyllä. kerros katsojille, niin mitä tällä tehdään ja mihin tää laitetaan kiinni? No, tähän laitetaan down the hole vasara tietenkin eri poralaitteeseen kiinni ja tähän voi käyttää esim. Kaivon poraukseen tai sitten ihan kaivostarkoituksiin, kaiken näköiseen down the hole poraukseen, koska meillähän on siis yhdestä vasarasta voi tehdä 12 eri versioita. Tämä on todella modulaarinen vasara, eli tässäkin meillä on näytillä, eli vähän niin komponentteja vaan vaihtamalla voi tehdä eri versioita samasta vasarasta. Okei. Eli sä voit ostaa tämän ja sitten jos sun tarpeet tai käsiteltävä kivimateriaali muuttuu tai muuta, niin sä pystyt tätä niin vähän legoja vaihtelemaan, että sun ei tarvitse aina uusia koko vasaraa. Nimenomaan. Juu. Eli tosiaan tää on ihan uutta. Ja eikö tää ollut viime vuonna teillä sellaisessa niin kuin hiljaisessa lanseerauksessa, että sitä vähän niin kuin ajettiin asiakkaille, mutta nyt sen myynti on lähtenyt ihan kunnolla käyntiin? Kyllä nyt se on ihan niin virallisesti käynnissä, että se oli ehkä hitaammin lähti siinä alussa käyntiin, mutta... Ja te olette tehnyt perusteellista tuotekehitystä aina, niin siinä vähän haettiin vielä. Kyllä. Perusteellisesti testattu vasara ja todella hyväksi todettu. Joo, ja sitten hyötysuhteet ja tehot ja sitten tuo modulaarisuus sekä muunneltavuuden, että varmaan huoltojenkin kannalta, että sun on helppo tehdä sit siihen uusia osia. Niin suomalaista insinööritaidon huipentumaa, niin tämähän on sitä. Nimenomaan. Eli täällä me standilla näytetään myös, kuinka näitä voi vaihdella, jos on kiinnostusta. Eli siinä pääsee kattoon demot, mutta niin, tää on ihan huippuhomma, että Robitilta jälleen uutta, mikä on ihan niin kuin poramaailman parasta, mitä on saatavilla. Kyllä, nimenomaan. Hyvä. Kiitos Vilma. Kiitos paljon.